Moi, nimeni on Shinichi ja olen kotoisin Japanista. Nyt opiskelen suomea, koska olen kiinnostunut Pohjoismaista ja toivon asua Pohjoismaassa tulevaisuudessa. Viime aikoina päätin aloittaa lisätä YouTube-videoita harjoittelemaan puhua suomea. Aion tehdä videoita, joissa kerron erilaisista aiheista, esimerkiksi harrastuksista, kieli- ja opiskelusta, matkoista ja niin edelleen. Olen opiskellut suomea vain 9 kuukautta ja vielä minun täytyy opiskella paljon parantaakseni suomeani, joten se olisi tosi auttavaa, jos kirjoittamalla kommenttia korjasit suomeani, varsinkin kielioppia. Jatkan lisätä videoita, joten toivottavasti nähdään taas pian. Kiitos katsomisesta videotani.